Vamos assinar até o rei. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Kolme lyhyttä animaatio. Valokuvasti ja iloinen rakennus. On hyvä kontrasti sille. Tämä ei ole, jos maalaa taulun punaiselle tiiliseinälle, niin ei ole hyvä tehdä sellaista taulua, joka esittää punaista tiiliseinää. Punainen läntti tuossa, tuo ensimmäinen. Siihen saatte kirjoitella ja maalata sitten keskiviikkona. Mutta pienemmät, realistisemmin suunnitellut, toteutettiin. Nämä on iso töissä, oli tulossa. Tuolla on valo. Joo. Ja yksi niistä on selkeästi keski. Se sano mitään. Se on niinku nurkan takana niinku piilossa. Ei se ole pakollista. Naakoille tuli vähän evästä. Tämä haluaako Aki kertoa? Siinä on ajatukset siitä, että se tässä on meneillään, mutta oli osainen keksitöitä. Tämä on minusta sillä mielessä tehokas työ. Se on yksinkertainen ja selkeä tehokas. Haluatko Parina kertoa jotain? Mä katson mitä se toimii, se on tekniikkakokeilu. Solmimaan niitä ja huomasi tulee hienoa, niin sitten se pani vähän sitä enempi käytäntöä, eli se on sitten värkännyt tämmöisen verkon noista